Se on Niila Enbartsilta morjesta. Tämän päivän aiheena meillä on 3D-skannaus. Ulkoavaruuden tekniikkaa vai täyttä hölynpölyä? Tässä videossa me otetaan siitä selvää. Eli mitä 3D-skannaus on? Se on lyhykäisyydessään fyysisen kappaleen muuttamista digitaaliseen muotoon. Miten asioita tehtiin sitten ennen kuin meillä oli 3D-skannausta? No, siinä oli moniakin tapoja. Tehtiin prototyyppejä vaikka pellistä ja foamista, muotoiltiin erilaisia asioita ja sitten se mitattiin tietokoneelle 3D-malliksi, tehtiin prototyyppi vaikka CNC-koneistamalla, verrattiin sitä siihen tehtyyn malliin ja sitä työtä tehtiin sitten niin kuin useamman kerran. Nyt esimerkiksi otetaan tässä, meillä on tämä kuorma-auton ovi, johon olisi tarkoitus suunnitella tänne semmoinen kotelorakenne, niin aikaisemmin se olisi tehty niin, että me oltaisiin otettu paksu levy styroksia, jota me oltaisiin veistelty sitten mattoveitteellä ja hiottu ja aina soviteltu tähän paikalleen. Ja sitten kun me oltaisiin saatu se haluttu muoto, niin me sen mallin kanssa sitten mentäisiin suunnittelijalle, joka sitten mittoo sen mallin tietokoneelle. Ja jos nyt vaikka se tehtäisiin sitten CNC-koneistamalla siitä se muotti tai kappale, niin sitten sitä CNC-koneistettua osaa sovitettaisiin tänne ja sitten tarvittaessa korjailtaisiin sitä 3D-mallia ja sitä työtä tehtäisiin sitten niin kuin todella moneen kertaan, että saataisiin se haluttu muoto. Eli siis puhutaan niin kuin 10 tuntien työstä. No, miten se sitten nykyään tehdään, kun on 3D-skannaus? Tässä on nyt esivalmisteltu tämä kappale. Tässä on tämmöisiä pisteitä laitettu. Ja no, jos vielä pikkusen palataan siihen, että minkälaisia erilaisia tekniikoita on, niin meillä on käytännössä niin kuin laserskanneri ja sitten meillä on fotogrammetriaan perustuva skanneri. Ja laserskannerin etuna on nyt se, että se on ihan sama minkälaista, että onko kiiltävää pintaa tai mattapintaa, niin sillä on aivan sama, että mitä se pinta on. Ja sitten taas kun fotogrammetriassa, niin se kiiltävä ja todella tumma pinta on hiukan haasteellinen ja joudutaan käyttämään sitten semmoisia pinnotusspray-aineita. Ja jos nyt ajatellaan sitten vaikka haluttaisiin skannata uusi auto, niin meidän pitäisi nyt sitten sillä fotogrammetrisellä skannerilla esikäsitellä se pinta semmoisella aineella, mikä on kylläkin haihtuva, mutta kuitenkin jouduttaisiin se uusi auto sitten spraylla vetämään yli ja se on aika ei-toivottavaa yleensä. Mutta tällä laserscanner-tekniikalla niin meillä ei tarvitse laittaa tämmöisiä pieniä tarroja tänne näin ja sitten aloittaa skannaus. Tässä me voisin sitten näyttää, että miten se skannaus tapahtuu. Eli otetaan tämä skanneri kouraan ja painetaan nappia ja se lähtee sitten piirtämään tätä pintaa niin kuin kuvassa näkyy. Ja tästä me sitten käydään läpi kaikki muodot tästä pyöritellään skanneria. Näin saadaan kaikki tarvittava mitattua. Ja jos tässä nyt samalla sitten kertoo vähän siitä, että mikä on tämmöisen skannauksen tarkkuus, niin tämä meidän kappale on tässä luokkaa alle metrin kokoinen, niin me päästään tällä skannauksella semmoiseen 200 millin tarkkuuteen. Jos nyt ajatellaan, että hiuksen paksuus on 700 milliä, niin tällä päästään vielä siihen niin kuin 1/3 siitä, eli puhutaan siis todella tarkasta menetelmästä. Ja kun me ollaan tämä 3D-skannaus suoritettu, niin sen jälkeen meillä ei enää tarvitse tätä mallia mittoa millään tavalla. Muutenko sitten, kun päästään siihen vaiheeseen, että sovitellaan sitä valmista kappaletta tänne koteloon, niin siinä vaiheessa me tarvitaan sitten tätä fyysistä mallia. Ja missä tää nyt on sitten niinku
parhaimmillaan tämä 3D-skannaus, niin se on ehdottomasti tämmöisissä niin kaarevissa pinnoissa, mitä on melkein mahdoton millään muulla menetelmällä mittoa järkevästi. Ja aika pitkälti ajoneuvoteollisuudessa käytetään ja tuotekehityksessä. Ja sitten tommonen niinku, mielenkiintoinen sovellutus on esimerkiksi semmoinen, että kun me ollaan tehty uusi tuote ja sitä lähdetään testaamaan sitten, lähinnä tämmöisiä rasitustestejä ja muita, niin voidaan mitata se kappale ennen sitä rasitustestiä ja sitten sen rasitustestin jälkeen ja voidaan verrata niitä kappaleita sitten toisiinsa, että mistä se on lähtenyt ratkeamaan tai murtumaan tai vääntymään ja sitten voidaan niitä paikkoja vahvistaa. Siinä on erittäin hyvä ja sitten tietenkin tämmöinen niin reverse engineering juttu, eli jos me ollaan muotoiltu vaikka massasta joku kappale ja halutaan se sitten digitoida, niin se on erittäin hyvä. Eli jos tässäkin nyt olisi vaikka se tehtäisiin sillä vanhalla menetelmällä, että tehdään sitä foamista se juttu, niin sitten me voidaan sitä foamista se foaminen kappale 3D-skannata tietokoneelle suoraan ja siitä pääsee sitten muotoilijat ja insinöörit jatkamaan hommia eteenpäin. Tässä oli oikeastaan tälle videolle kaikki olennainen asia ja pistähän meidän kanava tilaukseen, tykkää videosta ja me nähdään seuraavassa videossa. Se on morjesta!